Voi Pongo, se on hän, se kamala nainen. Oh, varmaan Cruella. Rakas kouluaikainen ystäväsi, Cruella de Vil. Sehän se! Cruella de Vil, Cruella de Vil, on kauheista kauhein ja pelottavin. Voi, jo Roger. Selkä riitä karmi muiden kiin. Cruella, Cruella, kuin hämähäkki kietoo verkkoi hiin. Roger, hän kuulee. Sehän on Cruella de Vil. Päästä sisään, Hanna. Anita, rakas! Miten voit? Surkeasti, kuten tavallista. Erinomaisen hirveästi. Missä? Missä ne ovat? Herra jestas, missä ne ovat? Mitkä, Cruella? Ne pennut, jotka... En jaksa leikkiä, missä ne kuolaajat ovat! Oh, ainakin vielä 3 viikkoa. Tällaista ei voi kiiruhtaa. Anita, olet niin hauska. Tulehan tänne, koira. Tule tänne. Cruella, onko tuo uusi turkki? Ainoa rakkauteni kulta, minä elän turkiksille, palvon turkiksia. Kukapa nainen ei turkiksia rakastaisi? Olisihan turkki kiva, mutta on kaikkea muutakin. Ihana yksinkertainen Anita. Tiedän. Tämä kamala röttelö on unelma linnasi. Ja Roger Park on urhea ja peloton ritaarisi. Voi Cruella. Ja tietysti sinulla on täplinkäät ystäväsi. Todellakin. Se on täydellinen turkki. Tahtoisitko teetä, Cruella? Ei, minulla on kiire, kulta. Soita heti, kun pennut syntyvät. Teethän niin, kultaseni. Kyllä, Cruella, mutta... Älä unohda, se oli lupaus. Nähdään 3 viikon päästä. Cheerio, cheerio, kultaa. Ah. On nainen vainen, aina paholainen. Sen tietää menneet sekä tulevat. Sen tulet huomaamaan, kun sinut kuristaa, silmänsä nuo läpi tunkevat. Tuo vampyyri on niin voittamaton, ja kauhulla huomaat, hän luonasi on. Jo pauloihinsa saa hän sinut kiin, Cruella, Cruella de Vil. Oi Roger, olet idiootti.